Mä oon Pauliina, mä oon 24, asun Espoossa. Mä oon terveydenhoitoalalla. Mut sytyttää itsevarma, urheilullinen ja hyvän huumorintajun omaava mies. Ehdoton turn off on huonot hampaat. Pitää olla suorat ja valkoiset. Mussa on parasta hyvä huumorintaju. Mitäs muuta mussa on? Kroppa, naama, luonne. Mussa parantamisen varaa on kärsivällisyydessä. Raha vai rakkaus? Rakkaus. Mä haaveilen omasta perheestä ja elämän rakkaudesta. Mä pidän huolen ulkonäöstäni urheilemalla ja hoitamalla ihoa. Mä en hirveästi seuraa uutisia. Ne on yleensä aika negatiivisia. Mä keskityn mieluummin niihin eläinuutisiin, mitä löytyy Iltalehden sivuilta.